Mä en meinannutkaan huomata teitä muksut puksut, kun täällä oli vähän tätä hässäkkää pässäkkää. Piti pistää vähän noita opiskelijamielenosoittajia ojennukseen. Ei täällä voi olla miten vaan. Mä ajattelin, että me voitais tänään jutella siitä, että mitä se on se kurja järjestys. Että ei se isipisi teitä turhaan tukista ja pistä sinne komeroon arestiin. Mutta jos se sen tekee, niin silloin Touko julistaa poikkeustilan. Hajaantukaa! Mä ajattelin tänään, että ei tehtäis ollenkaan mitään askartelupaskartelujuttuja, vaan otettais suoraan tämmönen ylläri-pylläri puhelu. Ihan summa mutikassa valitaan tästä joku numero. Näin, ja katsotaan mitä tapahtuu. Halo. Kreikan meri. Meri Kreikan. Täällä komissaario Touko. Onko Niko ja Pinja kotona? Ei asu täällä. Ai jaa. Mikäs sun nimi on? Erkki Sarvantana. Erkki-Perkki. Onko sulla muksuja? Ei. Enää. Ai jaa. Hei, Erkki-Perkki. Mehän voitais leikkiä sellaista leikkiä, että ei saa toistaa mitään, mitä toinen on äsken sanonut. Jooko? Mitä? Väärin! 25 pinnaa miinusta. Mä sanoin äsken mitä. Ei taida olla tuttu leikki. Ei. Taas väärin! 50 pinnaa miinusta. Mä sanoin ei. Sua ei vissiin taida tää leikki kiinnostaa. No ei taida. Tuplavirhe! 100 pata miinusta! 100 pata miinusta! Nyt mä suljen Hei, tappuvermen. älä pelää. Odota. Sä saat tästä palkinnon, odota vähän. Minkä palkinnon?